No niin, terve kaikille. Mä olin Fettoni itteeni. Mä kuvasin äsken 10 minuuttia turhaa materiaalia tästä Minecraftista ja mä ärsyttää sen nyt todella paljon. Koska mä niinku tulin tänne rakentaa taloja ja kaikkea ja sit mä silleen puhuin aika juttua siinä. Ja niin mä kuvaan tänään sitä Five Nights at Freddy's Co-opia ja toivottavasti te pidätte siitä, koska se on aivan mahtavaa varmaan katsoa, kun mä kuulen siihen, kun mä säikähän. No elämä on sellaista. Sitten mä tuun kuvaa komppiakin jossain vaiheessa, sille ihan kokonaisia komppimatseja. Jos mä osaan enää pelata edes. Mä oon pelannut pitkään aikaan kouta kunnolla, niin mä en tiedä osaan edes pelata sitä. No niin. Tällaista luotaloa mä olin rakentamassa tänne. Ja sitten mä menin pois, menin katsomaan, mikähän oli äänenlaatu videossa ja sitten mä katoin, mites kävikään. Se ei kuvannut. Missäs video, hä? Thank you very much. Ja mä nyt tortsi. Mä voisin tehdä sängyn ja nukkua tän yön tästä ohitte. Eikäs joppakkia käytän teksturipäkkiä. Ihan niinku sille. Huvin vuoksi. Mikä tonne näin. Siellä ei oo kiva. Siellä oli joku vihreä kävelevä dikki. Let's do this. Siis mikä? Ei tässä oo mitään ihmeellistä. Mä en kuoli hakata tosta katosta, mutta mä en jaksa. En ole niin laiska, mutta en vain jaksa. Oh. Tää vielä toi nukkumishuone ja vaarastot ja kaikki. No niin. Mä en tiedä yhtään, et kuinka pitkään mä tein näistä osista. Mä en yhtään kattonut edes, kun milloin mä aloitin tätä tai mitään. Anteeksi. Tänne menee vaikka tie huoneeseen. Okei. Tänään mun kivimakuuhuone. Tässä mä sitten aina nukun. Ja tähän tulee ovi. Näin. Tänne mä pistän mun sängyn täältä. Näin. Näin. Tää on tällainen paikka. Tänne tulee varasto. Katos nää kuolit tästä.
nautitaan tästä ihanasta rauhallisuudesta. Kyllä tämä menee aika hyvin, kun mä löydän näitä koolia, mutta mitäs mä tästä rautaakin jossain vaiheessa? Näin. Paljon tässä on? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1. Tänne 7. 1, 2. Onko se muka 7? Siinä on 3. Aina vähän mennyt, anteeksi tosta. 3 ja YK. Siinä on tuon verran. Ja mitäkin. Teen nyt yhden uunin. Se tulee sit tohon noin. Näin. Toi ja näin. Mun kurkkukin vähän kuiva, niin näin voi välillä kuulostaa aika oudolta. Noniin. 1. Ja. Juu, siinä on 5. Mä tiedän, ettei mun kurkulle hyvä puhua näin paljon, jos ei... Yes. Tosta noin. Vaikeustaso oli normaali niin kuin aina. Mulla onkin 6 ja 7. Mennään. Näin, ja sitten noin. Sitten hakataan tästä näin näitä, tai tehdään tästä korkeampi, koska of course korkeampi on aina parempi. Mutta hyvä, että nyt ei tuu Steamissa viestejä niin paljon kuin silloin mä kuvasin ja se ei kuvannutkaan. Ja kuulostaa jotenkin oudolta, kun sanoin noin. Mä tuun striimaamaan aika usein, kunhan on mennyt vähän mitä tilaaja, jotka tulee katsomaan sitä. Näin. Tässä on tää... Mä näin. Tää on... Kun ei kato kelloa, niin ei tiedä yhtään, että miten tätä nyt tekis. Tää on aika tylsää hommaa. Mä voisin mennä käymässä katsomassa tuolla tuisalla ja sitten vaikka tehdä silleen, että mä vainaisin tän ensi jaksoon. Mä oon tossa noin, mä menen sinne pihalle nykyään. Noin. Let's do this. Elikkä tosta noin.
Can't happened. Näin. Näin. Oh, you know me well. Okei. Noin. Toi tonne. Ja tässä on mukaan toi tonne. Sitten näin. Näin. Ja näin. No sitten. Mulla on cheatit pois päältä. Tai niinku, että mä en pysty tehdä mitään cheat-komentoja, koska ihan vaan sen takia, että sitten mä en huijais vahingossakaan tässä Let's Playssä. Minäpä tappaa vähän näitä lehmiä, että saadaan ruokaa tästä. Ja sen takia mä tein ton luolatalon, kun mä en ole todellakaan hyvä rakentamaan, koska mun kaverit tietää, mä oon pelannut mun kavereiden kanssa Minecraftia ja kaikki, no ei ne sano, mutta ne tietää, että mä oon todella huono rakentaja. Että se on. Mä en tiedä minkä takia mä en osaa rakentaa. Tai no silleen niin hyvin. Se vaan johtuu jostakin ihmeellisistä syistä. Tulee Steamis viestiä. Steamis lisää viestiä. Kana kuolit tästä ja mä lopetan tämän episodin tähän näin. Mutta millä korkeudella me ollaan? Me ollaan 100. Jei. Niin. Mä lopetan tämän episodin tähän. Morjens.